Niin, morjes. Perkete. Piti ruveta kuvaan tällä Tampereella, kun ollaan tällä jouluna, niin piti mennä tohon Haulitornin juurelle vähän kuvaileen tämmöstä joulukuvailmaa, mutta ei se nyt onnistunutkaan, kun rupes sataa. Helvetti. Ja on kyllä kivaa, että aina sataa. Mutta katsellaan nyt mitä tässä, missä tätä saa aikaiseksi tänään, että tehdään tämmöstä ajeluvideoa sitten ja höyrytellään samalla. Tossa se on. Se Haulitorni meinaa. Joo. Eipä siinä. Sen kummempia. Helvetin hienot joulukelit. Joulukelit tuli meinaa. Vettä tulee Questeristä. Lauta. Melkein ainakin. Mutta väkeä on kuin Vilkkilässä kissoja, jumaliste. Valosta ei tahdo päästä. No, se on tietysti tää ruuhkan aika. Tohon väliin. Hienoa päästä. Kukaan ei edes vilkauttanut valoja. Sano. Kyllä. Pitää vähän pauselle. Noniin. Täällä vähän kaluston kokeilua. Tämmöstä pihakäytössä, että kuinka tää onnistuu. Tää tämmönen kuvaaminen pihalla. Toi sadelaukas. Se on tuonne kartano takana. Ei oo, ei. Tonne ei pääse. Ja tuolla taustalla no, ei näe. Siellä on Tampere. Siellä on Tampere. Joo, ei mulla tässä sen kummempia ajatuksia, mutta siitä vaan, että että kaikille höyrittelijöille niin hyvää ja rauhaisaa joulua. Eipä siinä sen kummempaa. Kyllä. Ja pysytään höyryissä. No joo. Moi.